Jaha, se olisi taas työpaikan joululahja avausta. Mitäs tämä boksi taas sisältää sitten? Joo, semmoista. Herkkunakki. Mitä? Aina menee. Lamsala. Mikä he? Lamsa. Mitä tää saa tänään? No, en tiedä. Hyvältä näyttää. Leipää. No voi perkele tippua. Mikä tämä? Jukolan musta Jussi. Niin jaa, tää on joo, juusto. Juusto, se on aina ja tämä on se ykkönen aina. Tämä on se ykkönen. Joo, tuo on hyvä. Perkele hyvää. Mutakakkuja. Joo, nekin menee tietysti. Ai että, mitäs täällä sitten? Tryffeli maksapastei. Joo, kyllä sekin on ihan jees. Mitäs täällä sitten? Lakritsa, joo. Se on ihan hyvä juttu ja karkkia ja... Mitäs tämä joulu? Sinappi. Ui perke, tää on varma, tää pitää kyllä testata. Jaa, tuliko se nyt toisen? Ei, se on näköjään useampi. Mitäs tää sitten? Annan joulusiima kinkkua. Joo. Eki on ihan jees. Mikäs? Ei varmaan mitään alkoholipitoista ole täällä sitten. Klökkiä, joo. Ei saatana, kun oli kylmä pullo. Mikäs täällä on sitten? Kermajuusto, joo. Sekin on ihan jees. Tämä on perkeleesti tavaraa nyt. Toista juusta. Mikä? Mitä tuossa lukee? Pehmeä. Joo. Juusto aina jees! Ja lisää kinkkua. Voi mitä tämä on oravaisista. Mitäs? Tää on keksejä. No. Kaikki täältä. Ja sitten. Joo, justi alcohol free, joo justi, niin, no ei se mitään. Suklaata. Mikäs täällä on? Tää on juustoa lisää vieläkin. Mitä juustoa tää on? No en tiedä, pitää testata ja... Joo ja lisää suklaata ja... Ja ei siinä mitään hyvää joulua kaikille ja sellaista. Tämmönen paketti.